Tässä videossa aivan käsittämätön ensimmäisen pudotuspelikierroksen ottelusarja arkkivihollista Toronto Maple Leafsia vastaan mun Montreal Canadiens NL25 franchise-modessa. Tätä te ette halua missata. Hyvät naiset ja herrat, nyt on se aika, nimittäin kauden 3 pudotuspelien ensimmäinen kierros. Meillä on vastassa Toronto Maple Leafs, mun IRL lempijoukkue. Saa nähdä, onko tämän sarjan jälkeen. Mä piilotin mun Matthews-taulu, sinne meni Seb Aho nyt eteen. Ei mitään Torontoa taustalla, ei mitään Torontoa. Mä tarvin muuten Montreal-paidan by the way. Mut katsotaan aika Toronton rosteri. Me oltiin siis runkosarjassa 3. ja Toronto oli 6. eli ihan jäätävä match-up ekalle rundille. Ja Toronton jengi näyttää aika hyvältä. Mielenkiintoista nyt verrata meidän omaan Toronton franchise-moden, tai mun omaan, mitä mä tein tässä ennen tätä Montrealia, miltä jengi näyttää kolmoskaudella. Täällä on aika lailla samat alkuperäiset pelaajat pysynyt. Onhan 2 kenttää jäätävän kovia. Ne on Tavareksella tehnyt jatkosopparia, Max Domionos 87, Knies 89. Aika samanlainen rosteri jopa, mitä Torontolla on ollut tämän franchise-moden alkuun, ja mitä Torontolla on tällä hetkellä IRL:ssä. Mutta pakistossa Riley on noussut 91 ja Brent Burns on hommattu Torontoon. Todella mielenkiintoista. McCabe, Ekman Larsson ei muutoksia. Olesiak Tanev on kyllä niinku todella minimaalisia muutoksia tehnyt Toronto tämän franchise-moden aikana. Mutta eikä siinä jos homma toimii. Samat veskaretkin vielä. Meillä oli siis paras runkosarja, mitä mulla on ollut missään franchise-modessa millään joukkueella. 56 voittoa. Vähän hiipu loppuun kohta, mutta tässä on vielä meidän rosteri. Me ollaan syvä jengi. Me matchataan Torontoon kärjessä. Ehkä niillä on pari pelaajaa lisää sinne, mutta meillä on ehdottomasti parempi syvyys kuin Torontolla siis. Donaldi kolmoskentässä. Mä menen nyt samoilla kentällisillä, mitä oli runkosarjan lopussa. Ja sit me vaihdetaan, jos on jotain vaihdettavaa. Ja viime videon loppuun mä kysyin, että pidäks mä Michael Misan nuoren 20-vuotiaan tästä neloskentässä, vai laitaks mä Stenlundin neloseen, niin mä nyt aloitan playoffit ainakin Misalla ja katsotaan miten lähtee. Tässä on vielä puolustus. Siis kaikki näyttää erittäin hyvältä. Onhan meidän jengi nyt niinku ihan sairas. Tää on valmiina voittamaan. Sitten niin kuin tiedätte, playoffeihin loukkaantumiset päälle. Ensimmäinen peli Toronto Maple Leafsia vastaan Montrealissa. Jätkät, iso statementti tähän sarjan alkuun. Big boys need to be big boys. Ja sieltä Dadunov ei oo big boy, mut little boy. Okei. No neloskentän boy tekee 1-0, iso startti, ensimmäinen erä. Ja 3-0, come on. Philip Danault, Patrick Laine, neloskenttä, kakkoskenttä, kolmoskenttä. Täydellistä. Näytetään se syvyys, mikä meillä on. Toinen erä. 4-1. Nicholas Roy, meidän trade deadline hankinta. Todella iso. Ja Auston Matthews YV:llä, mutta se ei haittaa. Kolmas erä. 4-1 voitto. Todella iso. Hyvä jätkä! Tärkeä voitto. Mennään heti tähän toiseen peliin. Näettekö Torontolla? Viimeiset 10 peliä runkosarjassa vaan 3 voittoa. Eli siellä on runkosarja lopetettukin aika huonosti. Normaalia Torontoa, kun mennään pidemmälle kevättä, niin miehet hävii niinku toi Matthews oli tuolta taustalta. Näin se vaan on. YV:llä aloitetaan heti toinen peli. Ensimmäinen erä 1-0. No sieltä se Matthews tuli. Okei, Toronto on tullut vähän paremmin tähän toiseen peliin. Nyt tarvitaan maalintekijöitä. YV, tehdäänkö YV:llä? Ei tehdä, ja Torontolle heti YV. Skipataan tää toinen erä. 2-0. Oi sori, mä skippasin koko peli. Ja katastrofi. Mutta Toronto voittaa 2-0 ja varastaa kotiedun itselleen. Tässä on muuten pudotuspelikaavio vielä. Näette, kuka pelaa ketäkin vastaan. Meillä tulisi todennäköisesti Florida sitten toisella kierroksella vastaan joukkoja, joka pudotti meidät. Eikö hetkinen? Ei pudottanut, mä oon ihan kännissä. Mehän voitettiin Florida viime vuonna. Mikä GM mä oon, kun mä unohdan, miten meidän joukko on pelannut viime kaudella. 3. peli, ensimmäinen vieraspeli näissä pudotuspeleissä. Kamo, tarvitaan se voitto. Ensimmäinen erä. Mitä täällä tapahtuu? Meillä on 4 erään tehty maalia. Auston Matthews ja Robertson. Nyt pitää mennä simuloinnissa jo vähän hitaammin, koska what is happening? 5 minuuttia. 3-0 Matthews. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Hei, siis me on tehty 5 erään maalia. Me lähdetään 3. erää tekemään. Nyt just 4-0. Mä nyt on ihan shokissa. Mä olin valmistautunut sillä, että okei, mennään koko playoffit yhdessä videossa, voitetaan kaikki pelit. En nyt ihan näin ajatellut, mutta vähän joku tämmönen toive oli. Ja nyt niinku Toronto antaa meille ihan jäätävää runtua. Meillä on 2 peliä tehty maalia. Mitä ihmettä? Nyt tarvitaan jotain muutoksia. Nyt pitää muuttaa kentällisiä. Ykköskenttä on kantanut meitä koko kauden. Caulfield on pudonnut vielä overallis. Okei, Danault 2. Michael Misa. Nuori, miten sä oot pelannut? 0+1.
Mä otan nyt Misan penkille. Otetaan kokemusta. Ei se auta. Nyt ei tuu jäämään siitä kiinni, että mä haluan antaa mun prospektille peliaikaa nää playoffit. Toivo, että tää nyt vähän herättelee. Patrick Laine on ollut ihan jätettä koko kauden. Mä laitan senkin vielä tohon 3. No niin, että motivaatio puhettaa seuraava peli. 3-1 me ei saada. Mennä ottelusarjassa häviölle. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Ensimmäinen erä. 7 erää ilman maalia. 7! Ei 1, ei 2, ei 3, 7! Toinen erä. 1-1, Nicholas Roy YV:llä. YV, kamoäijät. Ja YV heti Torontolle, kamoäijät, kestetään, pakko kestää, hienoa. 14 minuuttia, sieltä White Cloud. Mitä 3. pakkipari. Siellä on ollut toimitusmiestä maalilla. 3 erää jäljellä. 3. Siis mä oon ihan kännissä tänään. Mennään kattoo tää pelin loppu. Sitten mennään. 1,5 minuuttia pitää kestää. Toronto kotikaukalos laittaa maalille. Keskusta tiivis keskusta. Ollaan opetettu pukuhuoneessa, että näissä tiukoissa paikoissa niin blokille. Maaliedusta kiinni. Matthews laitaan Marnerille. Brent Burns, hieno katko Reinbacker. Come on, Reinbacker on ottanut isoja steppejä meidän joukkueesta tällä kaudella. Torontolla tyhjä maali. Reinbacker laittaa laitaan. Sinne Donaldille. Donald, laita tyhjiä. Kyllä! Playoff-kokemus. Juuri näin. Ja tasoitetaan. 2-2 ottelusarja Montrealiin mentässä. Toronto yleisö on hiljaa. Vieläkö Torontolla on annettavaa? Ei kai! Hieno save Wallstedilta. Me nähtiin viime kauden playoffeissa, että Wallstediin voi luottaa playoffeissa. Mulla on kyllä 100% luotto meidän maalivahtiin. Finaaleissa silloin jää vähän piippuun, mutta muuten oli kyllä ihan MVP-taso. Pelannut kans loistavan kauden. Sinne syvään. Juuri näin. Hieno voitto äijä. Come on. GM antaa upload. Let's go. Simuloidaan seuraavaa ottelua. Ihan jäätävä tarina nyt saadaan tästä ensimmäisestäkin kierroksesta. Niin kuin ehkä ootte musta nähnyt, mä en oo odottanut tätä. Mennään tähän väliin kattoo, ketkä tästä joukkueesta on suorittanut tähän asti. Pitääks mun pitää jotain puhutteluja ennen tätä Game 5? Miksi mä en näe ykköskentä äijii missään? Philip Donald, Roy. Missä tehomiehet? Mitä? Mikko Rantanen toisissa pudotuspeleissä peräkkäin. Mä luulin jo, että me oltiin hiffattu tää Rantanen keissi. Kaveri teki yli 100 pistettä, yli 50 maalia runkosarjassa. 0. Koko ykköskenttä on nollilla. Mitä? Jotain pitää rikkoa, en mä tiedä. Dorofeev 1, Caulfield 2. Otaks Mikko, siis Mikkoakin pitää herää. Mikko heittää 3. kentästä, vaihtaa Laineenkaan tohon noin. Me ollaan tehty keskimäärin 1,75 maalia per peli tässä sarjassa. Päästetty vain 2. Siis puolustus toimii. Missä on se hyökkäyspeli? 5. peli Montrealissa. Todella tärkeää nyt päästä siihen pelin päähän ottelusarjan voitosta. Ensimmäinen erä. Ei, aivan käsittämätöntä. David Kampf. Hei, come on, nyt tarvii tän Big vielä. boys need to be big boys. Big boys need to be big boys. Missä on Mikko Rantanen? Missä on meidän big boys? Meillä on 8 laukaus, Torontolla on 30. Me ollaan ihan purjees kotikaukalossa. Torontolla on 3 kertaa enemmän laukauksia. Tää on vähän niinku Tappara ja Espoo ajoittain tossa liigan ensimmäisellä kierroksella. Ja sieltä Dorofejev. Nostettiin ykköskenttää ja saman tien Dorofejev näyttää. Ja Mitch Marner. Miten meillä on 14 vetoa tässä pelissä? Me ollaan niinku aivan helisemässä. YV Torontolle. 40 laukausta. Anteeksi. Ja Trevor Moore. Ei mies ansaita olla tässä pelissä mukana. Torontolla on melkein 50 vetoa ja Patrick Laine ykköskentässä. Eikä me oikeasti varasteta tätä peliä. Pakko käydä katsoa loppu. Toronto on tullut 50 vedolla. 47-20 on laukaukset. Toronto on tullut. Toronto on tullut Montrealiin ja me ollaan vaan varastamassa tää peli 3. eräs himassa. Uudistunut ykköskenttä tehnyt 2 maalia ja Dorofejev melkein tekee 3. Kamoja, 50 sekuntia. Tyhjä maali Torontolle. Matthews kiinni, hieno. Noniin, tiivis keskusta, me puhuttiin tästä äsken. Tiedetään mitä tehdä. Kokenut playoff-joukkoja viime kaudelta. Raili heittää luukulle, ei lähelläkään. Montuun pois. Dorofejev Laineelle. Siis uudistunut ykköskenttä, teki 3 maalia ottelun 3. erässä ja voitti tämän pelin meille. Ihan jäätävää, aivan jäätävää. Ja me ollaan 1 kiinnityksen päässä jatkopaikasta. Come on, Laine. Siellä on Berube Toronton penkin takana. Aivan. Ei keksi aseita. Kuvitelkaa, me ollaan voittamassa tää sarja ilman, että meidän ykköskenttä on tehnyt pistettäkään. Kukaan niistä. Tai niinku parhaat 3 pelaajaa. Eihän se nyt enää ole ykköskenttä. Ehkä Susuki nyt tähän peliin saanut pisteitä, mutta
ihan käsittämätöntä. Patrick Laineelle. Tekisikö Laine hattutempu tyhjiin? Pikku tuulimylly siitä ja ottaa kotiyleisö haltuun ja hatut lentää sinne. Nyt on niinku sitä prime Patrick Lainetta. Vaikka tekikin 2 maalia tyhjiin, niin kuitenkin. Torontos ratkee tää sana. 6. peli Torontossa. Ennen kuin mennään pelaamaan, niin mitä helvetä. Siis, tää nyt rupeaa olemaan niinku joka jakso juttukauden juttelemaan tämän Rantasen kanssa, että mitä siellä tapahtuu. Keskustellaan jostakin kenttäpelaamisessa taktiikoista. Siis sun pitää sopia, Mikko, paremmin järjestelmää. Ei tässä ole mitään järkeä. Okei. Mä en ole tullut valmistautunut tähän. Meidän YV ei ole kyllä toiminut missään vaiheessa. Mikko YVllä. Okei, teen parhaan. No niin, kiitos Mikko. Ehkä Rantanen nyt heräilee sitten. YV-maali ensi peli. Mä pidän sen tuolla 3. mutta nyt. Game 6 Torontossa. Meillä on ratkaisupaikka. Ensimmäinen erä. Ja sieltä 2-0. Kattokaa. Stenlund 4. Michael Misak penkillä ja Dorofejev. Uudistunut ykköskenttä. Meillä on jo 17 vetoa ensimmäiseen erään. Tämä on varmaan sama verran, mitä meillä oli koko viime pelissä. Musta vähän tuntuu pahalta sitä Michael Misaa peluttaa siellä penkillä. Kyllä sen pitäisi saada sitä jääaikaa, että se kehittyisi. Marner saa Toronto takas peliin mukaan. Mutta ei, jos Stenlundikaan jengi on parempi, niin sitten on näin. Mutta ei oo totta. Toisen erän loppuun Toronto tekee 2 ja aivan yhtäkkiä Toronto on takas tässä ottelusarjassa. Oi, niinpä tietenkin. Eihän tää helpoltuu. 5. YV! Nyt Mikko! Nyt Mikko! Kuinka pitkä YV ja Rantanen? 6 minuuttia kellos. Mihin tää ratkee? 4 minuuttia. 3 minuuttia. Onko jatkoaika? Ja William Nylander. Minuutti ennen ottelun loppua. Nyt me ollaan siinä tilanteessa. Meidän pitää saada tää pelitasoihin. Meillä on 4. kenttä kentällä. Hei, nyt pitää saada uusia jäjiä. Laitetaan 3. kenttä. Nyt on Mikko Rantasen aika. Ryan Backer. Camp katkoo. Genot, älä jaksa. Noin. Mut mä oon vielä ihan hyvin fiiliksillä, koska me mennään Torontoon vastaan Game 7. Niin meillähän on ihan hyvät saamat oikeasti. Kotikentällä vielä ja näin, mutta jotain nyt pitää tapahtua taas. Meillä on aika... Kukaan puhu keskenään, Martin ihan moteis. Meillä ei niinku... Jotain jengin kemian kanssa nyt tapahtuu jotain. Vontour, tolpas. No, eipä silloin enää mitään väliä. 12 sekuntia. 10 sekuntia ja... Toronto. Forseetan ottelusarja 7. peli. Ykköskenttä on ollut loistava. Dorofejev, Suzuki, Laine. Tehnyt käytännössä joka peli nyt maalin, kun mä oon laittanut ne yhteen. Mikko Rantanen kakkoskenttään tohon Donaldin ja Caulfieldin rinnalle. Pitäisikö nuori Misa ottaa? Katsotaan meidän 4. kenttä äijä. Joshua Roy 0+1, +-0. Dadynov on tehnyt 1+1. Stenlund teki sen yhden ison maalin. Mä laitan Joshua Royn tilalle Michael Misa. Tarvitaan vähän freshia jalkaa tähän näin. Ratkaisupeli. Pitäisikö antaa... Katsotaan meidän 3. kenttä pelaajia vähän. Nicholas Roy -2 maali. Trevor Moore 1+1 -3. Meidän 3. kenttä on ihan katastrofi. Kirby Duck -3. Joo, mä teen näin. Moore, Misa, Roy. Kirby Duck menee 4. kenttä. Donald teki istunut 10 minuuttia jäähyllä. 2. Ei sekään oo ollut. Siis Duck ja Rantanen on mun mielestä viime kaudenkin pelas playoffeissa hyvin kimpas. Ne saa +2 kemiä. Mä laitan ne tohon noin. Donald 4, Michael Misa 3. Nyt on leveyt niinku joka kentässä. Mä en nyt tiedä oikein mitä mä... Mä tiedän mitä mä teen, mitä mä selitän. Ei voi sanoa, että ei tiedä mitä tekee. Caulfield, Duck, Rantanen. Ihan hyvä 2. Ja tää 1 on toiminut. Toivotaan, että Michael Misa tuo vähän jalkaa 3. kenttään. Ja Donald Grinderiksi tonne 4. YV on ollut aivan katastrofi, mutta täällä on kaikki, ketä mä haluunkin tänne. Mä voin muutama pelaaja vaihtaa tänne. Mä laitan nyt nuoren Michael Misan tähän YVlle. Mä annan Misalle nyt tontti. Jos semmonen pikku nuoruus nyt herättelis vähän tätä hommaa YVllä. 2. YV voi pysyä tämmösenä, ketä täällä onkin. Mä voin vähän vaihtaa tässäkin vähän paikkoja, jos se auttais. Raite tonne vetäjien paikalle. Sitten mä juttelen vielä Martin St. Louisin kanssa ennen Game 7. Pelisuunnitelma, Martin. Nyt Game 7. Mulla on nyt tosi leveästi ympäri rosteria pelaajia. Jääajan jakaminen. Hyökkääjät. Ja me pyöritetään... Eiks mä voi laittaa 4 kenttyä? Eikä se on perinteinen sitten. Anna sinun päättää, mikä on parasta. No, ehkä Martti hiffaa nyt tää homma. You know what time it is. Game 7. Toronto Maple Leafsia vastaan. Mä annan tälle joukkueelle vielä motivaatiopuheen. Te ootte kuullut tää ennenkin. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Nyt mennään hitaasti. Nyt
tarvitaan. Katseet kääntyy. Mikko Rantanen, Cole Caulfield, YV! Siis meidän ylivoima ei saa mitään aikaa. Kattokaa nyt. Kuinka 5-3, hei! Ei maalia. Toinen erä lopulla. Me johdetaan 16-5 laukauksia. Siis ihan jäätävällä 4 kentän rummutuksella me ollaan lähdetty tähän peliin. Mut kukaan ei ratkaise 10 minuuttia kellossa. Toista erää. Ja sieltä Trevor Moore kolmoskentä. Sieltä se syvyys. Syvyys hoitaa homma ja Morgan Riley. Herra jumala. Jätkät, meillä on Toronto Jokerit vastassa. Ei me voida hävitä. Motivaatiopuhe 3. erää. Wasted, luukut kiinni, Mikko Rantanen tai Cole Caulfield. Sarjan ensimmäinen maali. Eipä muuta Suzukikaan tainnut tehdä. Nyt kaikki muut kantaa vetensä, paitsi Caulfield, Suzuki ja Mikko Rantanen. Ne on näistä pelaajista kiinni. Kaverit on nollilla koko sarja ja me ollaan silti tässä tilanteessa. Kirby Dach kakkoskentäs, uudistettu kakkoskenttä Dachiltakin. Mitä? No niin, ja sieltä Mikko Rantanen. En mä edes reagoimaan, kun tapahtuu niin nopeasti asioita. Ja AV:lla Brent Burns! Ja mikä vittu Olesiak? YV Torontolle, älä jaksa. Mitä täällä tapahtuu? Luukut kiinni, 1 nyt kiinni. 3 minuuttia. 2:27 on meidän kautta jäljellä. Me tarvittais 2 maalia tän pelin loppuun. Voiko se olla mahdollista? Matthews, aivan levyyks, Knies. Mitä tässä 3. erässä on tapahtunut? Meillä on johto 3 kertaa tässä pelissä. Mikko Rantanen. Ei, se on ihan jätettä. Kirby Dach. Noniin, aika lisä veskari pois. Ei se auta. Laita nyt ykköskenttää. Ei kaverit tossa nyt koko siis kierroksella mitään aikaa, mutta pakko mun on luottaa Suzuki, Caulfield ja Rantasen. Siis tää laiva kaatuu niitten kanssa. Laita vaikka Patrick Laineen viivaa, jos sä haluaa vetää yhden tuolta noin. Minuutti jäljellä. Viiva. Montour. Vois jakaa Laineelle se one-timer. Yleisö on hiiren hiljaa. Tämmönen soundi kuuluu meidän yleisöstä tällä hetkellä. Ratkaisupeli viimeinen minuutti. Kaikki on ihan shokissa. Le Journal de Montreal kirjoittaa jo, että GM:kin on tehnyt historian isoimman virheen Mikko Rantasen sopimuksessa. 7 vuotta, 15,5 miljoonaa. Toiset playoffit peräkkäin, kun kaveri saa mitään aikaa. Cole Caulfield ei mihinkään. Matthews. Aivan käsittämätöntä. Me ei saada edes peliä hyökkäyspäähän tässä tilanteessa. Kirby Dach ajaa päin Riley. Mä oon aivan shokissa. Vaatiiko fanit jo GM:lle mono? Ei tää nyt mun piikkiin mene, jos ykköspelaajat ei suorita. Siis meidän NS1-kenttä tekikö ne oikeasti 0 pistettä tähän ottelusarjaan? Rantanen teki sen 1 maalin tässä pelissä, mutta ei se riitä. Kyllä tää sanattomaksi vetää. Katsotaan vielä, kuka voittaa Stanley Cupia, mitkä on kauden palkinnot. Aha, täällä on varma joku Dubontti, joku varma franchise-pelaajakin draftissa menossa ensimmäisen. Mielenkiintoista. Nyt on scoutit tehnyt vähän parempaa duunia. Täällä on 2 varmaa eliittipelaajakin scoutettu, mutta eihän mulla ole ekaan 3 kierroksia draftipikkejä, mutta sen voi katsoa sitten ensi kerran. Colorado Avalanche voittaa Stanley Cupin 2 vuotta peräkkäin. Pudotuspelipuu. Toronto voitti Florida 4-3. Toronto voitti 3 Game 7 ja pääsi finaaleihin, mutta Colorado tuli sitten ihan pystyyn. Siis tää Colorado on aivan ylivoimainen joukkue tällä hetkellä. Miten toi voi estää? Hart Ross Crosby, vielä vanhalla iällä, täytyy syttyä. Artti Reinhardtille, Norris Makarille 3 vuotta putkeen. Onko yllätys? Ei. Pasternak, Lady Byng. Joku aivan randomi äijä Calderi. Conn Smythe McKinnon. Vesna Bobille. Ei meidän pelaajat saa mitään palkintoa. Ei! Ramireksen veli, Boron Duke, voittanut Jack Adamsi. Mielenkiintoista. Joo, eipä meidän pelaajat saa mitään. Morris, Richard Matthews, ei mitään. Kiitos kun katsoitte videoa ja kertokaa nyt siellä kommenteissa, mitä tämän joukkojen kanssa pitää tehdä.